Kaikki siellä ylhäällä Heavenissä tai Sightilla. Spike down. Down A. A. Ja se ammui. Ui, mä dinkkasin. Hei, di. Ei varmaan osunut mun. Mä olin seinän takana. Paskaa. Mit? Se turretti tappoi minut. Ani tonne! Nyt mä löysin se spoti. B, eikö siis niin B. Tuos mun trappi. Oh fuck. Mitä vittu? Mulla on vittu shorti. I will kill their healer. It's the only way to keep them all dead. Laitko yksi vaeri? Mitä? Mä saakkaan näistä sinne. No onkin tohon. Miten ne sai tämän mun trapin? Ehkä mä otan sieltä trapin näin päin. Killjoy. Tulee midisestä. Joo, emme saa kuja. Killjoy garage. Tätä aika pahasti turpiin. Ei voi heittää kaikki juttuja muuhun. My shooting is trash. Back sight. Ai, 78. Mun mielestä mä olin kyllä pää. Good job, Peter.
can. Tai ei sittenkään. No kun hullut lainapit tolkeen jo. B-lein ei näy vielä mitään. B-lein ei näy mitään. Omi fucking god, se omin teleportti siihen sai. Sinne toweriin. Vittu rentää. Voi vittu, mikä smoke. Oh, champion Vandal! Jos johtaa koko pelin tai niinku koko matsissa olevaa tappotilastoa, niin toi Champions Vandal loistaa sellaisen kultasena. Sillä voi myös sammuna Daddy Primin. Daddy Primin? Mitä voi? Joo, sammuna Daddy Primin. Silleen, että kun sitä, niin kun sitä spekteittaa useamman kerran, niin sit se tulee taivaalle, sellainen valtava brim. Miten noi tulee pitkälle noi Fadein paskat? No. Tulee Heavenista. Voi vittu. What the hell? Oi, hyvä yritys. Shit. He aimbotting. Aimboding. Boding. To good. This is a nice spot. Voi kakas. Tätä 30 omenia, se on tuolla riisseillä jo. Fuck! Me saitelle. Fade oli siellä ylhää. Mitä? Joo, me saitelle. Oh. Ai vittu, mä katoin. Voimme saa kaustetun trappi. Midissä. On Fade opin kanssa.
the fuck, kiva ping spike. Mulla oli yhtäkkiä pingit niinku tuhat. Nice. Just kun mä uuttasin, niin olin tappamassa, ja sit mä vaan ammuin sitä 100 kertaa, ja sit se vaan ei kuollut. What the fuck happened? Mäkin on midis. Se ei vaan ota tota juttua pois. Vai näkyykö se loputtomiin? Ei, aika kauan. Oi ei, mä oisin voittanut tämän roundin meille. Spike planted. Sometimes it's been like that. Ainakin parempi ase. Ainakin parempi ase. Voitto. Voisto nälkäsi. Kukaan ei kekoon nähnyt. Kaikki on hyvin. Sä teit tosen moonwalkin paikallaan. Ah, mä oon heittin mun kameran tonne paikkaan. Ne et tuon kertaakaan mun kameraa. Ne oikein tiedät. Niin mä laitan tän kameran. Hevenis. Ja vittu se ampuu. Tu se kurkkas just silmillisä kun elkomaan katon tuon se sulta. Nyt se kakkaa aika häkki. Päälle. Mä tykkään näistä glitistä. Teleporttailu on hauskaa. Jep. Ai vittu, Sage on tos. Tu mä pelästyin. Läkker. Täällä on 5 HP tää Fadel. Spike on tossa. Oho. Pari! Nyt kun kattois sitä asetta ja sitten niinku ylöspäin tavallaan spekteittää sitten ylhäällä, niin sit vois hoida
summonnat tuo primiin, jos on tarpeeksi aikaa. Kuinka pitkään tätä pitää inspektaa? No ei enää. Sit kun sä oot tappanut, niin tulee, tulee toi viime, niin kuin se... Musiikki. Niin. On se finisher. Joo, just se. Mä olis voinut vasta jollekin. Ei hienää. Oikeesti ton feidin lainat on vitu liian hyvin. B. You want to play? Let's play. Su, oppi. Mun orpi on taas väärässä paikassa. Oikeesti vittu. Toi vitun chamberi. Mä tiesin, että mä olisin. Tai sit vaan kattoo. Mä olin pläntäs vielä A:lle. On mitään rahaa. Mulla oli äsken oli kaksi jopa. Ei ollut. No ei näköjään saatanut. Loputtaaks tääl? Aha, mitä pittuu? Missä se on? Lähti menee. Jos tommonen niinku hyvä räyni, mistä niinku 4-4 eloa tapahtuu viikaks. Ei hyödy mitään rahallisesti. Jep. Kolme putkea ja 4 putkea. Kaikki on saitil. Ai vittu. Se nousi toi Sage ton heveni. Oh fuck. Joku, mä heitin jollekin pommin sen saitille, mut sit se ei plännänny. Siis pommi ja sitten tapettiin. Joo, okay. Joo, mut kuulin saken sieltä, tai jonkun mun takaa. Go. Mitä sit pitäis ostaa? Ei mitään. Vähän trappei.
Kyllä mä voin ostaa. Mä voin ostaa shorti. Mä joon ikki. Kämppimään vaan. No tänne meni tämmönen seinä. Kumpa toi ees tulis tähän? No, tuskin se kiertää enää kaukaa, ees en tiedä. Eikö tässä oli joku? Entä ei silti enää kierrä tuota kautta. Ei. Lisää tyyppejä, hei! No, kun mulla on kaksi trappia fantomia ase. Saitan tää mulle se spike. Sieltä vaikuttaa. Se on chamber. Chamber minis. Mä oon ihan vitu jumis. Se oli tossa. Mä oon ihan vitu jumis. Mä kurkkaan tästä kameraa. Camera taken out. Where is everyone hiding? Voilà, noin väärässä kohtaa. What the fuck? Whatever. Retrieve the spike. Grosseis osa puolin. Ei kun ees puhuta. Mä katsoin taakse!
Onko se oli taakse, se ei vielä ollu siinä? What the fuck? Se varmaan oli se jutun takana. Joo. Sille, et sä et nähny sitä, kun sä kurkkasit. Näin vähän mettää. Olikohan mun vielä aikaa juosta B:lle? Hei, kofi! Nyt oikein vääräs kohtaa. Ootana. You want to play? Let's play. Face your fear! No, chamberi luulti midis. Well. Our spike carrier is killed. Spike down A. Voidaan vielä vaihtaa suuntaa. Maiju, niin sä oot siellä killjoissa. Mä tiedän, mun ei tarkoitus tulla just ennen sitä pois, mut. No ei tullu. No ei niin. Heitä spike taakse. Niin mä pystyn. Ai joo. Voidaan vielä mennä tonne B:lle, se ei muuta. Lähä aina nyt. Mikä vaan? Oho. Se on tap tap tap. Ai vittu, se oli ylhäällä. Siinä on tosi vähän luoteja taas. Älä ota sitä. Ruusu, tarvii apua. Vittu, se on tuolla. Ruusu juo. Sua kämpi tuolla. Ei näihin. Se on mennyt. Joo, se täppää sitä. Vittu, be too late. Varmaan silloin, kun mä kuolin, niin olisi varmaankaan päällä tehty juokseen. Sä arvot, että siellä oli jo joku. Rappaili. Ok, mä en jaksa enää. Mun keskittyminen on nolla. Okidoki. Sitten mä oon vaan silleen,